Joo, mulla on taas tallissa vähän paremmin tilaa, niin täällä on klassikoita, pitkä rivi. Nyt vähän tutkailen tota viiattia, että kuinka helposti sen saa tuon tota jakokopa irti, kun sehän vuotaa nyt sitten tuolta. Piru, kun näkyy huonosti tällä ottolampulla. Mutta siis tuo sauma, mikä näkyy tuossa. Jakokopan ja lohkon välinen sauma. Eli sehän vuotaa nyt sieltä reippaasti öljyä. Täällä oli tämmönen mahtava peltisuoja. Niin kuin näkyy, siellä on aika paljon. Täällä aika lailla. On muuten hinkannut tuo. Ja se on tuo kumi onneksi vaan. Kumilirvake tuolla. Hinkannut tuo öljypohjaa. Ja näkee kulunut maali, mutta. Mutta tota, sais sen tähän paikalleen päin irti, ettei tarvitse nostaa tuota moottoria. Pikkusen pitää varmaan kannaketta ottaa alaspäin, että saa tuo ampua tuosta tuo hihnapyörä irti. Koska tota, se ei mahdu kyllä tonne, mutta mä uskon, että kun mä löysin sen tuosta poltin, niin se laskeutuu. Sitten se on vähän näköjään hikoillut venttiilikopan kannesta. Tuo nyt ei ole paha. Paha homma. Mutta tää on nyt tosiaan tää jakopään puoli, niin se on nyt kun se on totta kai pitkään seissy. Pitkään seissy ja nyt yhtäkkiä tempastiin tuo 150 kilometriä tuossa 2 päivään. Tai no oikeastaan 1 päivään. 150 kilsaa, niin se on nyt sitten sen kuivuneen tiivisteen liuottanut pois tuolta välistä, niin täytyy nyt ottaa tuo auki, tehdä sinne uusi tiiviste ja laittaa se liiman kanssa, jos sen saisi pitämään, koska tällaisena sitä ei pysty kyllä konttorille viemään, se meinaa niin kuin se sillä räiskyttää, se pisaroina räiskyttää sieltä välistä, niin hyvä, ettei jakoketju näy sieltä raosta. Se on niin kuin kadonnut se tiiviste tosiaan sieltä. Mutta mä koitan nyt laskea tuota moottoria pikkuseen, että mä saan tuon hihnapyörän tosta irti. Tai oikeastaan ensin ottaa tuo hihna irti. Lähdetään sillä liikkeelle. Pääsis leimaamaankin tätä. No joo, paskat sitä mitä tarvinnut moottoria laskee. Tosta pikkusen. Väänsin niin mahtui hylsy justiin tuonne väliin. Sain sieltä hihnapyörän pois. Sitten vielä pitää öljypohjaa pitää löysätä sen verran, että noi molemmin puolin vissiin 2 pulttia. Joo, ottaa ainakin yhdet. Joo, toi toinen ei otakaan kyllä tuo. Eli yhdet pultit molemmin puolin löyhätä ja sit vaan laippaa irti. Katsotaan nouseeko se sitten siitä, tai siis tuleeko se tuolta välistä. Mä täytyy sanoa, että se on varsinaisesti mikään ihme on ollut, jos se on vähän vuotanut öljyä, kun edellinen seppä on silloin joskus 80-luvulla pistänyt tiivisteen melkein niin kuin paikoille. Tää ei siis, tää on ihan kovettunut tää asento. Eli tota, se tosiaan rääsäsi täältä välistä vähän se öljyä. Mutta tota, täytyy tuosta vääntää pahavista sinne uusi tiiviste ja laitetaan se vielä liiman kanssa sitten. Veikkaan, että vähän paremmin saa pitämään. Noin mä tein siihen uuden tiivisteen, koska en rupea ostamaan koko tiivistesarjaa sen takia, että mä haluan tämän tiivisteen vaihtaa. Noin. Täällä oli vanha. Aivan koppura. Ja Stefani irrotin, tosta pitää huomenna töissä tilata siihen uusi Stefa. Vähän putsasin tuota koppaa tossa. Sitten vaan pistetään se kiinni, mutta tota, mä en laita tota nyt vielä paikalle. Paljon mukavampi laittaa se Stefa tässä pöydällä tuohon kiinni, niin laitetaan sitten vasta, kun se Stefa on saatu tuohon.
Sillä. No niin, se on tosiaan saatu nyt tota koppa paikallensa uudella Stefalla ja se on kasassakin jo. Mä en nyt sitä kuvaillut, mutta tota. Ja se käy nyt sillä ihan kivasti, mutta vähän äänekkäästi. Ja mä ajattelin, että katsotaan nyt noi venttiilivälykset samalla, niin no siellä pitäisi olla, se on nyt ihan hirveästi valehtele, pako 20 ja imu 15. Niin siellä oli esimerkiksi, mä en muista nyt kumpi, imu vai pako nelossylinterillä, niin oli semmonen 3,5 nihkeä 40, että se voi olla, että se vaikuttaa vähän tuohon ääneen. Mutta tota, mä nyt annan tuon jäähtyä tuon moottorin ja tota, touhua vähän tuon kuplan kanssa, niin säädän noin venttiilivälykset sieltä noin ainakin kohdalleensa. Niin, siitä on parempi jatkaa sitten. Kokeilla, että jos se kuulostaisi vähän paremmalta. On vähän tota leveä nosturi tällä. Aika hyvin se siihen istuu. No sit sä olisi pakoputken siitä kuntoon ja pesasis tuon moottorin, kun se vuoti sitä öljyä niin vitusti. Antaa nyt jäähtyä sen verran, että juodaan kaffit ensin. Juuri ja juuri jaksaa nostaa, saatana. Kyllä tiukkaa tekee. Mä tein siitä ralliauton, saatana. Siinä on kuplan vanhat pillit vedetty yhteen. Tääkästy tuo Corollan välivaimentimen perään. Ai että, kyllä nyt on kyllä komi. Mä hitsasin ihan oikeastikin sieltä yhden vuoron, kun mä heitin ton silloin ton vaimentimen vaan paikallensa, että vähän järkevämpi ajaa tuurista vervoille, mutta olkoon se vaimennennyt siellä. Siihen heitettiin nyt peräpillit sitten vielä. Aivan niinku pientä välyksen tuntua olisi ollut tossa rattangon päässä, niin eihän me nyt jumalauta ruveta heti niitä uusimaan, vaan mä verin reiän ja kierteen siihen. Tällainen niitä on ennemminkin korjattu. Tämmöset ne pitäisi olla, kato, rasvanipat jokaisessa vehkeessä vielä nykypäivänäkin. Tää tulee timmi. Ei oo muuten klappia enää, saatana. Tehdään toiselle puolelle sama homma, vaikka siellä ei välystä ollutkaan. No joo, se olisi tänään suuri päivä. On vähän viivästynyt tuo Viatin rekisteröintikatsastus, mutta nyt mulla on vakuutus otettu sille ja täällä on siirtolaput ja konttorille kurikkaa on varattu aika jo. Mä käyn nappaamassa Nikon mukaan henkiseksi tueksi ja lähdetään katsomaan, että onko kaikki niin kuin pitää. Päästiin lähtemään kotia päin. Päästiin Nikon välillä ruoriin, kun se on ollut tekemässä mun kanssa tätä autoa, niin tai näitä jarruja, niin. Ja tosiaan, kyllä, meillähän on täällä hyväksytty lappu ja paperittoman auton rekisteröinnistä katsastustodistukset ja alkuperäisellä tunnuksella oleva kilve. Ei muuta kuin kotia ja ruuvaamaan kilve paikalleensa. Mitä voi tuulettaa vähän? Millä me tultiin hakemaan sua? Viatti. Ootko innoissas? Viatti paitakin on päällä. Joo, täällä me rullaillaan ympäri Tervajokea nyt sit. Viiatilla vaan. Viiatti. Ei mennä kuulemma koko päivänä kotia, kun koko päivä vaan ajellaan. Mä kysyn, että missä? Kaikkialla. Asia kunnossa. Ollaanko nyt koko päivä ajellut? On. Kippis sille. Hyvää kesää. Hyvää kelepaa.
Täytyy sanoa, että vähän välitykset alkaa loppua tällä moottoritiellä kyllä viiatilla. Kierrokset on melkein tapissa, saatana! Kyllä naukuu! Lakia keli päästellä kesäautolla, vai mitä? No, sano nyt jotakin. Se on aina vähän tuppisuuna, kun laittaa kameran käyntiin. Kyllä muuten käy suun koko ajan.